Mä olen Tuomas Airisto, Sellan Familyn toimitusjohtaja. Kova jätkä. Mä kerron teille meidän viime vuodesta. Se oli perkele hyvä vuosi. Me tehtiin historian paras tulos. Jos haluat tietää miksi, niin nyt korvat auki saatana. Yksi syy meidän menestymiseen on luovuus. Eikä se ole pelkästään meidän propellihattuosaston juttu, vaan koko firman asia. Täällä kaikki tuppaa olemaan niin helvetin luovia. Esimerkiksi käytännön asiat hoitava Johanna on välillä liiankin luova, kun se yrittää piilottaa palaverisuplaita. Toinen menestyksen avain on ollut oma tapamme toimia. Noniin. No älkää nyt mun takia lopettako. Kolmas pointti on monipuolisuus. Meillä on kaikenlaista osaajaa. Kääntäjää, vääntäjää, änkyrää, vänkyrää. Kaikille on paikkansa ja tehtävänsä. No mitäs helvettiä te nyt teette? Lamputetaan! Lisäksi meitä on monessa kaupungissa. Jos meidän työntekijät tekis letka, niin se olisi melkein 200 metriä pitkä. Maailman nopeimmalta pikajuokset menisi melkein 20 sekuntia päästä meidän ohi. Miettikää sitä. Mutta mitä seuraavaksi? Tehdään kaikki paremmin. Panostetaan ulkoistamiseen, vankistetaan digiosaamista, tehdään kaikki ketterästi ja tähdätään KV-bisneksiin. Onhan siinä on kaikenlaista. Sokka irti, saatana. Tuomas. Onko kaikki nyt selvää, miten mennään? On mulla yksi idea.